saapui lämpö. Miksi minut hylkäsit? Jätit maatumaan synkkään talveen. Imit voimani jokaisesta solusta. Vaikka sinun piti ladata tulevaan kylmyyteen ja harmauteen. Lämpö. Onko lämpö vain kosketus iholla? Voinko tuntea lämpöä kylmällä? Olenko sittenkään kesäihminen? Vai asuuko minussa salainen lumikuningatar? Hämärän prinsessa, joka sittenkin herää minussa henkiin aina vuoden lopulla. Kuin huutaen, älä kapinoi vastaan vuoden aikoja. Näe minut ja koe omaksesi. Luulet varmaan, että olen ailahtelevainen persoona. Etten osaa päättää, olenko kesäihminen vai olenko talvi-ihminen. Voin olla kumpaakin. Olemme rikkaita, koska meillä on 4 vuoden aikaa. Voimme nauttia niiden tuomista iloista ja harmeista, koska myös harmi kuuluu elämään. Eikä vain ilo. Jos vaikka kastut räntäsateessa, kun käyt kävelyllä, mikään ei ole iloisempaa kuin mennä kotiin lämpimään, laittaa villasukat jalkaan sekä juoda kaakaota. Harmi muuttuu iloksi, jonka saattaisimme unohtaa ilman harmia. Tai sitten illan hämärinä, kun kuljeskelee tyhjällä rannalla. Voi huomata sen, kuinka vesi ei nuku, ei edes jäässä. Se elää aina. Natisee, kuohuu, loiskuu. Se on läsnä ja hengittää. Kertoo viisaita. Voit kuunnella sitä, vaikka se ei sinua syleilisikään. Olemme harmauden varjoja kaikki, jokainen elävä. Väri, joka valosta kirkkautensa imee. Olemme pimeyden varjoja. Me emme uskalla silloin liikkua. Jähmetymme, nukahdamme kuin kasvit, horrostamme kuin käärmeet. Jokainen hetki tässä harmaudessa on onnea. Välillä täytyy horrostaa, jotta voi toimia. Horrostaminen on sallittua, se on melkein pakollista. Annetaan aikaa ajatuksille, jotka kesän hulinassa usein unohtuvat. Keskitytään hiljaisuuteen ja lämpöön, joka tulee itsestämme. Voimme silloin tuntea lämpöä kylmällä.